Moro, täällä on Zublockers ja tehtiin nyt videota, kun toi ei ole pitkä aikaa tullut ja niin Pyry tuli Turkista, niin oliko nyt siellä lämmitä sitten? Saitko nauttia nyt Turkin lämmöstä? Sain. Juu, ja mä sain tuliaisia olla sen Barcelonan kassi, mikä mulla on nyt täällä mukana, mutta en mä nyt sitä hae tähän videolle. Ja mä sain myös Neymarin paidan, jos ei kukaan tiedä, että hän on jalkapallopelaaja. Ja Kuka nyt ei tietäisi? No kyllä niitä jotain on. Ja meillä on nyt vähän tämmönen erimoinen tausta, kun me niinku kuvataan periaatteessa metsässä täällä näin. Että Suomen luonnossa. Niin, että juu. Mopot siellä taustalla hyrisee. Nyt siellä joku mopo menee. Pitää kovaa ääntä. No, mutta ei anneta sen häiritä nyt. Joo, tämmönen. Ollaan täällä metsässä siis. Ja mä oon nyt menossa Pyrylle ja Yökylään tulossa. Pyörät taustalla on. Ja niin ei me nyt. Tässä lähimetsässä ollaan. Niin. Tässä on mitään ihmeellisempää sitten, että se olisi varmaan Zublockers täällä.